Puisotalolle C-tyttöjen SM-pelejä. Aloitamme vierasjoukkueesta Honka. Numerolla 4 Nonna Kuusekoski. Numerolla 5 Mikaela Korkeapohja. Numerolla 7 Iines Liimatainen. Numerolla 9 Leila Lavonen. Numerolla 10 Lotta Reijonen. Numerolla 12 Peppi Tyynilä. Numerolla 14 Natalia Pihamaa. Numerolla 16 Hilma Hakala. Numero 21 Henna Sandvik. Numero 22 Verra Kormu. Numerolla 23 Aurora Atta. Numero 30 Pihla Slemola. Valmentajana toimii Klaus Rauhansalo ja apuvalmentajana Harri Jokela. Ja sitten kotijoukkueeseen Helsingin NMKY. Numerolla 4 Aurora Tuunanen. Numero 5 Lotta Lindroos. Numerolla 8 Kati Ollilainen. Numerolla 10 Lumi Mustapää. Numero 12 Sirpa Kiaslahti. Numero 16 Hanni Harjanne. Numero 27 Aleksandra Kaunen. Numero 30 Riina Vallila. Numero 36 Kaisa Keso. Numero 42 Siiri Ollilainen. Numero 45 Kerttu Laaksonen. Numero 65 Sofia Erlund. Valmentajana toimii Emma Holm ja apuvalmentajana Tuure Takala. Tsemppiä peliin.